Simon Taikakoulu, osa 21 alkaa nyt. Tervehdys, tervetuloa seuraamaan taikatemppuja. Ja taikatempputhan ei ole pelkästään mitään huijaamista eikä ihmisten kiusaamista, vaan päinvastoin. Mehän tuodaan iloa ja riemua ihmisille tällä, näillä pienillä tempuilla, jotka ovat oikeastaan taidetta, koska kaikki elämykset, mitä me annetaan toisille, hyvät elämykset, ne ovat taidetta. Ja tässä yksi pieni esimerkki. Tähän taideteokseen ei ole kyllä mitään piirretty eikä maalattu, minkä voi tietenkin tehdä, mutta tämä tehdäänkin vähän eri tavalla, nimittäin Simon repiikin tämän paperin palasen pieniksi kappaleiksi. Näin. Ja nämä pienet kappaleet. Taikasauva on tärkeä. Se on tää. Minä puhuin väärin. Se on tällä puolella taikasauva, jota pyöräytetään tässä revittyjen paperinpalasten päällä. Ja pieni kipautus, kopautus sinne. Ja ihme tapahtuu, kun sinä aukaiset tuon paperikäärön ja vähän sitä taikapuhalluksella autat. Niin ihme tapahtuu. Ja se on muuttunut täysin ehjäksi. Jes! Ja tämän pienen ihmeen, sä voit antaa sen vaikka tarkistettavaksi, tämän pienen ihmeen Simo sinulle nyt opettaa. Yhden ihan todella hienon tempun. Tässä muuten käytettiin myöskin taikasauvaa. Semmoinen kovin iso taikasauva ei tässä tietenkään ole kovin hyvä, koska se pitäisi olla sulla taskussa. Kynä käy aivan hyvin taikasauvasta. Voit ottaa kynän tai voit tehdä helposti tällaisen pienen taikasauvan grillitikusta. Tämä toinen pää on täällä terävä, joten täältä päästä leikkaat sopivan kokoisen palasen. Voimakkaalla saksillakin menee muuten poikki. Tai sitten vaikka sahalla vähän sahaa tuota, hioo pikkusen päitä, maalaa mustalla tussilla tämän keskiosan ja pyöräyttää sitten vaikka paperista valkoiset päät tai valkoisella teipillä laitat sinne. Helppoa. Saat sillä tavalla pienen mukavan taikasauvan, joka kulkee helposti sun taskussa, tai kynä, joka laitetaan siis tässä tapauksessa vasemmanpuoleiseen taskuun. Se on sinun valmistelu numero 1. Valmistelu numero 2. Ekanakinhan tämä oli tehty, tässä nyt on vaalea sininen paperi, mutta valkoisesta, ihan tavallisesta kopiopaperista. Ja miten minä tein sen, niin mä taiton ekana sen näin, ja pöytää vasten silitän siihen taitoksen. Ja uudestaan taitan puoliksi ja vielä kerran puoliksi, niin tästä saadaan tällainen kiva liuska. Sitten saksilla vaan klip klip, niin että siitä tulee tällaisia pieniä palasia. Tässä sulla on monta temppua valmiina, valmistettuna, tai ei ihan vielä. Sen lisäksi yhden paperin, se mikä sitten ikään kuin muuttuu ehjäksi, sen sinä myöskin valmistelet, eli ruttaat sen pieniksi käänteeksi, mutta ei ihan tasaisesti näin. Vähän vinksin, vähän vonksin, vinksin, vonksin, se näyttää paremmalta. Ja sitten, kun olet sen tällaiseksi pieneksi kääntänyt, käännät vielä puoliksi näin. Ja sitten se piilotetaan kämmeneen. Tämä sanotaan finger palm, eli se on sormipalmeerauksessa tuolla, jota et tietenkään näytä yleisölle. No, sulla on se taikasauva siellä vasemmassa taskussa. Vasemmassa kädessä fingerpalmissa on tämä ehjä paperinpalanen. Ja sitten otat tämän, jonka revit. Elikkä kannattaa pitää aina sitä jotakin. Tämäkin on yksi tärkeä taikurin asia. Jos sulla on joku palmeerattuna täällä piilotettuna kädessä, on silloin helpompi, jos sä pidät jotain esinettä siinä kädessä. Just esimerkiksi sitä, mitä sä oot tekemässä. Ja tällä kädellä voit selittää siinä alussa, mitä haluat sanoa. Ja sitten tartut tähän. Tämä on toki monta tapaa repiä. Se voi repiä keskeltä tai sillä tavalla. Mutta tässä on hyvä lähteä tietenkin tästä. Niin sun ei tarvitse kääntää tätä kättä, koska silloin on vaaraksi, että se näkyy se, mihin sinä sen vaihdat sitten tämän revityn. Revit sen pieneksi paloiksi. Näin. Ja sitten kun siinä on tällaisia about vähän reilu postimerkikokoisia, niin käännät sen vielä kerran puoliksi ja sitten painat sen tätä kättä vasten. Ja oikeasti sä painat sen tätä näitä vasten
ja käännät tämän koko nipun puolikierrosta. Ja nyt kun sä peukalolla työnnät ylös, niin se onkin vaihdettu siihen ehjään paperiin. Ja sitten sinä sanot, minä tarvitsen taikasauvan. Ja menet tälle oikealla kädellä tänne taskulle, vaikka tiedät, että se on vasemmassa taskussa. Mutta tässä on pientä harhautusta, misdirectionia. Ei se ollutkaan täällä taskussa, vaan se on täällä taskussa. Ja kun sä jo katsot tuonne alaspäin, kaikki muutkin katsoo sinne, sä otatkin tästä nyt ne ehjän paperinipun, ja tää revitty paperinippu lähtee hakemaan sitä taikasauvaa ja pudottaa sen paperinippuun taskuun ja tulee taikasauvan kanssa esille. Täydellinen vaihto on suoritettu, pieni kipautus tuonne taikasauvalla ja taas tässä hyvin rauhallisesti voit aukaista tämän, koska tämä on se taikahetki, se magic moment, jolloin ihme tapahtuu ja paperin pala on ehjä. Simo voi näyttää vielä tuon vaihdon vähän niin kuin vielä lähempää. Hei, mä käytän vaikka vihreää paperia tässä toisena. Eli tämän sä oot viikannut vähän vinksin vonksin ja näin pieneksi ja laitat sen tänne. Eli tämä nyt on se piilossa oleva. Sitten kun sä revit tämän toisen, nyt mä teen eri värisillä, niin se on tosi helppo seurata sun sitä. Ja kun sä käännät sitten vielä pienemmäksi, ja nyt kun sä käännät sen vielä kerran, sä painat sen tuota vihreää paperia vasten. Painat tuota vihreää paperia vasten ja käännät puolikierrosta, jolloin se vihreä, se ehjä tulee sinuun ja peukalolla työnnät sen ylöspäin. Ja etsit täältä taskusta. Ei, ja sitten vaan vaihdat sen, koska tämä on täällä alempana, otat tämän ylimmäisen sen ehjän. Ja tämä menee taskulle hakemaan sitä taikasauvaa. Näin helppoa se on. Mutta harjoittele tämä temppu, tämä on todella hyvä temppu. Harjoittele se hyvin peilin edessä monta kertaa ennen kuin näytät sen ystävillesi. Ja hei, muista tilata kanava itselle, koska temppuja tulee lisää ja koko ajan vaikeampia ja vaikeampia. Eli tämä oli osa 21, eli 20 on jo ennen tätä helppoa temppua, että pikkuhiljaa vaikeutuu. Ja aina vaikeampia, vaativampia temppuja, joilla voit ilahduttaa ystäviäsi. Hei, tilaa kanava itsellesi. Moi moi!